Teemu Majander, kauden viimeinen runkosarjaottelu Vaasassa päättyy 48-14. Ei varmasti ollut lähellekään sellainen tulos, mitä lähdette hakemaan. Ei ollut kyllä. Että kyllä me tähän otteluun lähdettiin selkeästi haastamaan Royals, koska me tiedettiin se, että me pystytään Royals voittamaan. Me oltiin jo kerran heidän voitettu, mutta mä annan täyden tunnustuksen Royalsille, että he oli tänään parempi. Hyökkäyspuolustus, special teamit, he oli tähän otteluun valmiit. He tuli ja otti sen voiton, minkä he ansaitsivat. He ansaitsivat playoff-paikan tästä. Se ottelu, minkä Tampereella voititte, kuinka paljon erilainen teidän joukkue oli? Ainakin pelirakenta oli vaihtunut, mutta oliko Royals jollain tavalla erilainen? Ei sillä tavalla merkittävästi erilainen, että kyllä me tiedettiin, mitä Royals yrittää tänään tehdä. Että ei se siitä oikeastaan kiinni ollut. Meillä oli tietysti tuossa kauden mittaan vähän turbulenssia tullut pelirakentajan suhteen. Se on ihan totta, ja muissakin suhteissa ei meillä ihan sillain niin kuin koko kausi päästy ilman loukkeja läpi, mutta ei sen taakse oikeastaan voi mennä. Tänään niin kuin toteutus oli tänään se päivän sana, ja Royals toteutti kyllä murhaavan tasaisesti tänään. Tietenkin kaksi touchdownia tuli oikeastaan kahdella isolla pelillä. Muuten teidän hyökkäys ei oikein päässyt kunnolla missään vaiheessa rullaamaan. Mistä se johtui? He otti aika hyvin siitä meidän boksin keskeltä. Tietysti sen meidän juoksun, että sieltä tuli valopilkkuja. Sieltä tuli valopilkkuja, ja sitten toisaalta se heittopelit, niin loppuviimeksi ne oli ne pienet asiat. Että kyllä meidän pojat siellä auki oli. Pallot oli oikeassa kohdassa pari kertaa. No sitten tuli tietysti virheitä Interin muodossa, mutta ne pienet breikit kääntyi tänään Vaasan hyödyksi tänään. Että en mä sano, että tilanne, että lukemia sillä tavalla tarvitsisi puolustaa, että se oli selvä juttu, mutta niin kun, niiden taakse kyllä pitää jonkin verran osaa katsoa. Nyt kun teidän ensimmäinen kausi on taas Vaahtariliigassa takana, niin ihan lyhyesti, mihin olet joukkueessa tyytyväinen ollut tällä kaudella? Mä oon tyytyväinen siihen meidän niin kun kasvuun. Että mä niin kun just tuossa joukkueen kanssa puhuttiin tuossa sivurajalla nopeasti, että kyllä ensimmäinen kysymys tänä vuonna oli se, että kuulutaanko me tähän sarjaan. Että onko tämä nyt oikeasti se meidän, niin kuin, meidän sarjataso ja se, missä me osataan pelata. Ja mä tiedän sen, että se kolme ensimmäistä peliä, kun potkittiin suuhun ja takapuoleen oikein kunnolla, niin siinä ihan varmasti tuli semmoisia pohjoja, että onkohan tämä nyt oikeasti meidän sarja ulkopuolelta. Mutta jätkille iso hatunnosto siitä, että vaan painettiin eteenpäin. Me aloitettiin voittaa, sitten tuli keskikauden turbulenssia, taas mentiin vähän pahaa ja sitten taas voitettiin. Että siis se kasvutarina siitä joukkueesta, joka silloin ensimmäinen viikonloppu Seinäjoella, niin jota koulutettiin ihan isän kädestä, niin se joukko ihan täysin erilainen tänä vuonna. Mä olen tyytyväinen poikien efforttiin siihen. Mitä sitten ensi kaudella, kun lähdetään, niin mitä asioita toivot, että saataisiin vielä paremmaksi? Meidän täytyy saada tietysti omaa urheilullisuutta paremmaksi, eli jätkät vielä parempaan kondikseen tätä kautta varten. Kyllähän se kauden noustakin tuli selväksi, että sarjatasolla vauhti nousee ja me päästiin siihen ihan hyvin kiinni. Mutta se seuraava askel pitää nyt ottaa, ja se seuraava askel tulee myös meidän poikien omasta urheilullisuudesta, koska se on se selkeä asia, mikä erottaa meidät ja sitten taas playoffeihin päässeet joukkueet. Ja myöskin sellainen niin kuin toteuttamisen taso myös tällä sarjatasolla, että se on aivan erilaista. Sitten taas niin sarjatasoja alempana, ja ne breikit on vähän isommat. Täällä ne kapenee koko ajan, ne marginaalit on pienemmät, niin kuin tässäkin ottelussa nähtiin. Niitä täytyy vaan hioa enemmän. Hyvä, ei mitään. Odotellaan ensi kautta ja toivottavasti nähdään silloin hyvissä otteluissa. Näin toivotaan, kiitos. Seppo Evara, ja tavoite on saavutettu. Royals halusi ensimmäisellä kaudellaan pudotuspeleihin. Tänään se varmistui, sinne päästiin, ja tuloksellisesti aika selkeä voitto Tampere Saintsista. Mikä oli tänään Royalsin ase? No tänään meillä oli kaikki jätkät tuolla kopissa oli päättänyt, että me pelataan se tämän kauden ehkä ehyin peli ja ei tehdä sellaisia virheitä, mistä meitä on rokotettu aikaisemmin, ja pidetään se meidän pakka kasassa. Kypärä ei niin sanotusti kiristänyt sen kummemmin. Jätkät tiesi, että oli parempia, jätkät voitti niitä 1-1 kamppaluita siellä kentällä, ja siitä sai niistä onnistumisista, niin sai vielä vaan lisää itseluottamusta. Ja sitten kun saatiin tosiaan pysäytettyä Tampereen toi vikkelä pelirakentaja, niin kyllä se alkoi vaan kääntyä aika nopeasti ja selkeästi meille. Ja varmasti tiesit, että uusi pelirakentaja on tosi juoksuvoimainen kaveri. Kuinka paljon te keskityitte hänen pysäyttämiseen? No kyllä me aika paljon käytettiin siihen aikaa, että kyllä hän silti sai otettua muutama siivu. Ehkä oltiin hieman yllättyneet siitä, että ei ollut enemmän sellaisia niin kuin pelirakentajalle kutsuttuja juoksuja. Että muutaman kerran niin kuin hän otti scramplaamalla uudet. Että ehkä vähän vähemmän juoksivat kuin mitä odotettiin, mutta hei, tuossa tiedettiin, mitkä hänen vahvuusalueet oli ja heikkoudet oli, ja niitä pystyttiin sitten hyödyntämään. Viime Tampere-kohtaamisessa onni oli Tampereen puolella ja pallomenetyksiä tuli teille. Tänään homma oli toisinpäin, mutta ilmeisesti se on niin, että kun
onnikin pitää ansaita. Kyllä onnikin pitää ansaita, mitä siitä viime pelistä, niin sehän oli meiltä totaalinen sulaminen ja tästä mä nostan hattua edelleenkin Tampereelle, että aivan käsittämättömän hyvä joukkuehenki siellä, että kyllä Pirkanmaan pojat on kovia mun kirjassa ja sellaisia yhteen hiileen puhaltajia, että mun niin kuin hattu pois päästä heitä varten. Nyt pudotuspelit kun alkavat, niin vastustaja on Seinäjoki Crocodiles. Kuinka hieno asia on, että päästään pelaamaan vielä tällä kaudella kolmas Botnia Bowl? No yleensähän sanotaan, että kolmas kerta toden sanoo. Nyt ollaan kaksi karvasta hävitty Seinäjoelle. Se ensimmäinen oli ihan ansaittu, toinen meillä oli mahdollisuus voittaa se. Ja nyt on kolmas kerta ja panokset on siitäkin korkeammat. Ja nyt ehkä katsotaan monemmilta joukkueilta, että kuinka paljon se kiristää se kypärä sitten loppuviimeksi. Mä näen sen tässä vaiheessa kautta, että meillä ei ole mitään muuta kuin voitettavaa. Että on lyhyt matka, se ei käytännössä ole vieraspeliottelu paikassa, missä ollaan pelattu jo tällä kaudella. Meillä on nyt itseluottamus ihan hyvin kohdallaan, loukkaantumistilanne on aika minimaalinen, niin tästä päästään jatkaa, niin nyt se on vaan yhden pelin kausi kerrallaan ja voitetaan se yksi, niin ollaan finaalissa, sitten tarvitse voittaa, niin ollaan Suomen mestareita. Sitä odotellessa. Kiitoksia Seppo Väre. Kiitos, kyllä.